No huomenta päivää. Lähdetäänpä käymään tuolla Hanhikiveen nykyisellä entisellä ydinvoimalla työmaalla katsomassa, että miltä siellä näyttää ja että päästäänkö sinne ja kuinka pitkälle päästään ja mitä on tehty ja mitä on kesken. Lähinnä nyt tietenkin jännittää se, että päästäänkö me edes katsomaan sinne alueelle ja missä kohtaa tulee portit vastaan tai vartijat vastaan ja joudutaanko putkaan. Toivottavasti ei jouduta putkaan kuitenkaan. Elikkä suunnitelma nyt on semmonen, että ajetaan tästä tonne Hanhikivelle, mennään niin pitkälle kun päästään ja katsotaan vähän paikkoja siinä ympäristössä ainakin. Ihan nyt ei varmaankaan tietenkään joka paikkaan päästä. Mutta kyllä me johonkin päästään ainakin. Ja tossa nyt on meillä on kamerat, tuossa on 3. Osmo kuvaa eteenpäin auton katolla ja uskollinen 1. Osmo tuolla katolla sitten kuvaa taaksepäin ja iPhone kuvaa ikkunasta ulos ja sitten tänne päin. Lähdetään koittaa, miten käy. Ihan hieno aamu on. Kirkas keli, pikkusen pilviä näkyy ja mahoton tuuli. Tuuli puhaltelee, 9 astetta lämmintä. Ihan pitäisi olla hyvät olosuhteet kuvailuhommi. Jaha, no niin, nyt ollaan Hanhikiven risteyksessä. Pohjoisesta päin tullaan ja käännytään tuonne oikealle tuonne Hanhikivelle. Pyhäjoen kunnan rajaa tulee tässä vastaan, samalla nyt poistuttaan Raahesta ja tullaan Pyhäjoelle. Tässä on kyltti, että Hanhikivi 4 kilometriä. Mä vähän pikkusen laskin penkkiä niin josta minun double take homma onnistus, että pysyttäis tuossa kamera okulaari eessä tässä, niin mä nyt istun tämmöisessä montussa. Mä en tykkää tämmöisessä GT-asennossa yleensä ajaa, mutta nyt ajettiin. Okei, nyt ollaan tässä pitkällä suoralla, mikä menee tonne Hanhikivelle. En oo käynyt silloin, kun täällä oli homma kuumimmillaan silloin oikein niin kuin rakennusaikana. Mulla oli semmonen käsitys, että tänne ei oikein pääse, että jossakin tässä kohtaa olisi ollut jo porttikin. Voin olla väärässä, mutta täällä oli semmonen hässäkkä, oli siinä varsinkin siinä alkuvaiheessa, kun täällä kaikki kettutytöt vyötti ihtiin noihin pyöräkonneisiin ja kaivinkoneiden puomeihin kiinni, niin ei sitten jotenkin viihtinyt lähteä katselemaan, että mikä täällä nyt on tilanne, mutta nyt on täällä on ilmeisesti tää on hiljentynyt aika lailla tyystin tämä homma. Nyt on arkipäivä, perjantai-päivä 7.10. 10 yli 10 kello ja ei täällä ainakaan vielä ole ketään näkynyt. Tässä nyt rupeaa näkymään tämmöstä isompaa aukkua. Tähän on tietenkin rajattu alueita ja teitä tehty ympäriinsä. Tämähän olisi ollut valtava, aivan massiivinen työmaa tämä alue, mutta sattuneesta syystä tämä nyt jo on hiljentynyt. Täällä olisi varmasti mahdollisuuksia monenkin hommaan. Varmaan sille jollekin ydinvoimalallekin olisi mahdollisuuksia. Mutta aika näyttää, että mitä tästä tulee. Täällä on jonkun verran rakennettu kuitenkin jo. Ainakin näitä varmaan tämmösiä, mitähän nämä nyt on sitten. Onko nämä rakennusaikaisia tämmösiä aputiloja ja varastoja ja betoniasema on, niin sitten rauhoitustehas sitä betonia ja rautaahan siihen olisi mennyt siihen atomimiilun alle niin kuin kosolti, että sitä olisi tarvinnut aika runsaasti. Nyt siellä rupeaa näkyyn tuolla
ikkunan takana noita valtavia halleja, mitä sinne on tehty. Ne on vähän hassun näköisiä, käydään katsoa niitä sitten vähän lähempää tuossa. Ja nyt on sitten tulleen nämä niinku henkilökunnan majoituspaikoksi tarkoitettuja tämmöisiä kaksikerroksisia. Onko nämä nyt sitten ei nämä oikein luhtitaloja ole. Tämmöisiä asuntoloita. Olikohan niin, että 1000 ihmistä mahtus näihin? Ihan valtava määrä. Semmoset ajetaan nyt takaisinpäin sitten noiden ohi tuosta ja käydään katsomaan noita hallisysteemejä kanssa. Tässä on sitten näkyy tuommoista murskekenttää siinä on. Siihen on ollut tarkoitus tehdä jotakin. Hyvä, että ainakin täällä olisi perustukset vaikka mihin. Se on hyvä moottoriurheilukeskuksen paikka. No ehkä siihen nyt jotakin muuta. Keli on kyllä kohillaan ainakin näin autossa. Ulkona tuulee järkyttävästi. Tässä oikealla sitten rupeaa näkymään tuo koulutuskeskus. Siinä on nyt 6 autoa on tuossa pihalla ja siellä on itse asiassa porttikin oli auki. Tuo koulutuskeskus on ajettu omalla portillaan ympäriinsä. Sitä mä oon miettinyt, että olisi mukava käydä siellä ihan siinä hanhikiveillä. Siellä on semmonen, oliko 6 metriä korkea murkula tuolla. Se on jossain tuolla niin kuin tästä suoraan eteenpäin tuolla rannassa. En tiedä miten saako sinne mennä. Tuossa on ainakin tommonen pehmeä kohta, mikä pitäisi ylittää sitten, kun tuolta rannasta lähtisi hiippaille. Näyttää muuten tosi märää. Mä voisin kyllä käydä katsomassa siellä jollakin toisella videolla. Jaha, nyt ollaan sitten tässä portilla. Maantie päättyy. Asiattomilta pääsy kielletty. Hanhikivi 1 työmaa-alue. Valokuvaaminen kielletty. Elikkä tuonnepa me ei nyt sitten lähdetä seikkailemaan. Katsotaan tässä ympäristöä. Joo, tuolla on... Mitäköhän siellä oli? Siellä on se... No tuolla näkyy noita torneja. Siellä on varmaan... Olisiko siellä... Onko ne niitä betoniasemahommia vai mitä ne on sitten? Nyt tulee pakettiauto vastaan. HSK-sähkö. Sähkövirma-auto. Eikö se ollut vielä, että sieltä ei pitäisi tulla sähköä tuolta, mutta sinne oli sähkäri, oli menossa jo korjaamaan sitä jotakin. Onhan siellä tietenkin, kun siellä on noita niin kaiken maailman rakennusta, niin onhan siellä jotakin sähköjä, mutta ei tuu sitä atomikonneesta vielä nuo sähköt, mitä tuo kaveri oli menossa korjailemaan. Hassusti kääntelee itsestään tuo kimpaali ja vekootin tuota kameraa. Kierretäänpä täältä koulutuskeskuksen takkaa nyt. Aurinko paistaa silmä. Polttimo pallaa päähän. Siinä on iso parkkipaikka, lämpötoloppia on heti monelle tuossa. Kovin on autio-olosta. Siinä ollaan, tässä on nyt tämä koulutuskeskuksen takapuolelta hurrautettiin tyylikkästi. Tuonne kun ajas auton, niin tuosta voisi lähteä sitten sinne seikkailemaan sinne Hanhikivelle kahtamaan, että pääsisikö sinne. Mä kartasta kattelin, että siihen menee semmonen pistotie lähemmäskin, mutta se on tuon portin sisäpuolelta kääntyy se. Täällä on area numero 1, 93 UZH.
Niin, ja siinä oli sitten aita vieressä, että en nyt sitten tiedä, että pääseekö sieltä nyt sitten mihinkään. No vois käydä katsomassa kuitenkin menneekö se aita mereen asti ja lukkeeko siinä aidan päässä, että mene pois täältä, ei täällä saa olla. On täällä lääni. Reilusti lääniä. Pyöräytetäänpäs tosta. Mä katson noita majoitustiloja, asuntoloita tuossa vähän lähempää. Parkkipaikkaa löytyy runsain mitoin. Jos olette Pyhäjoelle tulossa ja on parkkipaikan uupelua, niin tänne ainakin mahtuu. No niin, siinäpä ollaan sitten katsomassa näitä asuntoloita. Hurja on niinku mittakaava näillä kaikilla systeemeillä, mitä tänne on jo tässä vaiheessa tehty. Nämä on näyttäisi että ne on asumiskelpoisia, ihan valmiin näköisiä. Siellä on jotakin kalusteitakin näkyy tuolla sisällä ja kaihtimet on paikallaan. Ja roskikset on ja kaikki. Lumikolat on tuonne völjetty ja postilaatikkokin näkyy tuolla. Jännä kyllä. Tää on semmonen moderni aavekaupunki jotenkin. No parking. Tuosta hurrautetaan tuosta Ravosta. Sitikalla, porukalla. Tää on tämmösen matalan aidan takana nämä asumistilat täällä. Hyvän näköisiä kämppiä on kyllä ja tietenkin pitää sen hyviä ollakin. Se on niin valtava iso pitkäkestoinen työmaa, ettei sitä nyt aivan missään konteissa vihti montaa vuotta olla. On tähän palannut niinku rahaakin. Ei nämä nyt halapoja oo tämmöset tehdä. Viimeisen päälle. En tiedä. Onko näille mitään suunnitelmaa vielä olemassa ja missä mallissa se nyt on se? Miten kuka nämä niinku omistaakin nyt ensinnäkin? Kai ne nyt jonkun on. Onko ne niitten piippalakki? En minä tiedä. No niin. Tässä on sitten semmonen oikein Area 51 näköinen seuturpialle. Tämä on niinku jostakin avaruuskeskuksesta. Tämmösiä UFO-rakennushalleja, tämmösiä vaaleanharmaita, valtavan kokoisia. Ikkunoita ei oo ollenkaan. Hallin kokkoon nähen, ainakin nyt näyttäisi, että aika pienet ovet on tuossa. Kyllä tosta nyt tietenkin rekalla mahtuu jaakona kun ajaa, mutta mahtavia. Mahtavan kokoisia halleja. Siinä on pajamiehelläkin zoomaaminen tuossa, että se saisi näyttämään kamerassa sopivan pieneltä tuommoisen hallin, kun se menisi tuonne nikkaroimaan. On. On niinku ihan älyttömiä, niinku jänniä. Mittasuhteeltaan varsin outoja, ei oo mitään niinku korkeita, aika matalia ja sitten ikkunoita ei oo ollenkaan. En tietenkään kun UFO-rakennushalleista puhutaan, niin saa ikkunoita ollakaan, niin nehän tulee joku kurkkimaan tonne. Että miten niitä ufoja tehdään. Tosi on.
On kyllä. Kyllä tämä niinku tämä. Ja siinä on sitten murskekenttä. Sillähän on tuolla toisella puolella sitten on semmonen louhos, mistä ne on betonista. Peruskalliosta pikkukiviä niin. Kalliota louhineet siellä ja tehneet pikkukiviä ja sitten varistelleet tänne rantaan näitä ja tehneet tämmösiä petejä sitten näille kaikille systeemeille. Kamerakin meinaa kuohtua. Joo. On kyllä. Tuollahan näkyy tuolla eessä sitten on noissakin kova homma tehdä tuulivoimaloita, tommosia potkureita pystytelty pitkin mehtää. Niin. Varmaan kuitenkin ei nyt ole se sähkön tuotto aivan sillä, mitä olisi tältä työmaalta saatu irti, mutta ainakin ne näyttää kovasti yrittävän ja tuleehan sitä sähköä, kun sattuu tuulemaan. Ja tietenkin täällä nyt tuulee ja vanha sanonta sanoo, että Raahessa tuulee ihan muutamana päivänä vuodessa ja muina päivinä sitten myrskyä. Että nyt on semmoista ihan hyvää seutua tuolle, mutta että eihän se aina tule. No niin. Tässä nyt oikeastaan huomenna mulla on vielä vapaa päivä, niin vois oikeastaan kokeilla sitä, että laittaisi ninjapuvun päälle ja kävisi tuolla mehtässä vähän ninjailemassa ja heittelemässä puolivoltteja ja kokkeilisi, että pääsisikö tuonne itse hanhikiveille tuosta mönkimään tuolta metsän läpi. Osaa sitä nyt jollekin varmaan soittaa ja kysyäkin, että pääseekö sinne, mutta en minä tiedä. Hei, jos on tietoa, satut näkee, joku tietohenkilö näkee tämän videon, niin pistäpä kommenttia, että pääseekö siellä käymään siellä Hanhikiveellä. Jos ei mitään kuulu, mä en tiedänköhän mä varmaan tänään saan tämän videon YouTubeen, niin jos ei huomisaamuun mennessä ole mitään kuullut, niin mä oon sitten lähtenyt tonne mehtään samoilemaan. Otan tietenkin kamerat mukaan. Saa nähdä miten siinä hommassa käy. Mutta jos en koskaan palaa, odottakaa minua tässä. Tämmönen pikkunen ajelupiipahus tuolla Hanhikiveen nykyisellä entisellä ydinvoimalla työmaalla. Ei tullut atomikonetta vielä ainakaan Pohjois-Pohjanmaalle, mutta kyllähän se varmasti on semmonen homma, että semmonen tarvittais, että tuo raskas teollisuus haukkaa sähköä ja tulevaisuudessa varmaan haukkaisi vielä enemmän, kun ei saa poltella hiiliä ja kekäleitä ja kokseja, ettei tuu savua. Ja eihän se nyt ole mukava, kun musta nokii pölyää pitkin mehtiä. Tuossa ottaa oikein näihin ympäristönäkökohtiin sen tarkemmasti, tai osaahan sitä ottaa kantaa, mutta ei mulla nyt oo semmosia mitenkään kauhean jyrkkiä näkemyksiä asian tiimoilta. Jotenkin vaan niinku itestä tuntuu, että kyllä se tuo ydinvoimala olisi varmasti ollut hyvä, kun olisi tullut. Että eihän sitä tommosella tuulivoimalla tietenkään, kyllähän se tuottaa varmasti paljonkin hetkittäin
Ja kehittyyhän sekin, onhan se kehittynytkin nyt tässä paljon. Mutta kyllähän se tuo sähkö, mikä tuommoisesta laitoksesta olisi tullut, niin olisi se ollut semmoinen varma. Ainakin aika varma. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ei vielä ainakaan jouduttu putkaan, mutta katsotaan miten käy huomenna.